Hei, mä oon Eeva ja mun malliston nimi on Echo ja se tarkoittaa kaikua, vastausta. Mun malliston muotoihin inspiraationa on ollut ääniaallot ja tää malliston nimi tulee sitten siitä. Ja mä oon aika semmonen materiaalilähtöinen suunnittelija, mä inspiroidun materiaaleista ja sitten myös tähän mallistoon on kanssa keksinyt tällaisen mulle uuden materiaalin, huovan mulla on mallistossa sitten erilaisia huopia ja sitten muun muassa tällaista kierrätyshuopaa tässä laukussa ja vähän kengissä. Mulla on unisex-mallisto ja siihen tulee yhdet miehen kengät ja sitten, tai kokonaan siis unisex-mallisto, mutta siihen tulee yhdet miehen koot ja sitten 2 naisten kokoa, niin. En tiedä. Mallit voi olla minkälaisia tahansa.